ensimmäinen Temu-paketti tullut, eli siis Temu-neitsyys on menetetty. Ainakin tällä erää näyttää siltä. En ole tosi vielä avannut tätä. Voihan se olla, että tämä on jotain, mikä yllättää enemmän kuin osasi odottaa. Mutta tosiaan nyt kun on ensimmäinen tilauskerta Temusta, niin mä päädyin sitten syvään päätyy tässä. Tilasin isojen miesten vaatejuttuja. Ja sanotaanko näin, että mullahan on siis pituutta 180, painoa 115 kiloa ja vyötärön ympärys on suurin piirtein se 115. Eli, ja kengän koko vielä 44. Eli tältä pohjalta lähdettiin tähän tilausjuttuun ja katsotaan mitä paketissa saimme. Missäs mulla on ne hinnat? Onkohan ne täällä sitten? Mutta mä voin laittaa tähän videon jälkikäteen, mitä nämä maksoi. Mistä tän nyt saa auki? Tuolta mä kerkesin jo kääntää sen väärin päin, mutta katsotaan miten tää edistyy tässä. Mulla olisi tässä veitsikin, mutta liian monimutkaista käyttää veitsi. Runnotaan tää auki, sehän on perinteisesti tämän kanavan tapa toimia. Ja sieltähän paljastuu tavaraa. Eli hei, katsokaa se video tosiaan loppuun. Mä laitan nää sitten päälle ja katsotaan sitten, että sopiiko nää kuin sijalle simmarit vai miten ne sopii vai sopiiko ollenkaan. Tässä on ensimmäiseksi nää paljasjalkakengät. Pieni lisäys tähän videoon vielä, eli siis kauanko kesti tuotteiden tulla, eli 11 päivä tilasin ja miten tämä nyt oli, pieni hetki. Order shipped 15 päivä koneessa ja 18 päivä oli perillä, eli siitä kun mä tein tilauksen, niin 7 päivää niin tuotteet oli täällä. Ja siitä kun kone lähti Flight Departure 16.4. Eli kun lentokone lähti, niin pari päivää siitä niin täällä oli. Ja kokonaisaika oli 7 päivää. Et sanoisinpä jopa, että ehkä nopeita. Size 44, eli koko on tässä ainakin merkattu 44. Ja mistäs me tätä lähdemme aukaisemaan? Ai, tossa on tommonen vetoketju. Oi heitto, kun on näppärä. Sanoisinko melkein liian näppärä meikäläiselle. Niin tässä on nää paljasjalkakengät. Ja tosiaan, täällä oli turhaa tämmöistä muovia, mutta ei tässä nyt olla maailmaa pelastamassa. Ja tosiaan, niin koko 44 ja nämä makso muistaakseni 16 euroa, mutta laitetaan tuohon se hinta tuohon, niin voitte siitä pällistellä paljonko. Tekisi mieli kyllä heti melkein kokeilla jalkaa. Kai se voisi tehdä. Näin alustavasti hyvin pitkälti. Mullahan noi Prisman paljasjalkakengät, ne maksoi siis 50 ja ne oli 16 euroa. Ja arvatkaa mitä, arvoisat katsojat. Sopii niinku heittämällä jalkaa, ei purista, ei kiristä, ei hierä. Mä teen pienen koekävely. Pieni hetki. Jumala, klavita, että on hyvät kengät, sano hän. Nämä on paljon pehmeämmät kuin noi Prisman kengät, jotka myöskin on Kiinasta vain 50 hintaa. Mutta niissä on varmaan sit se, että se on vähän kovempaa materiaalia, en tiedä. Periaatteessa mä tykkään näistä, mutta nämä on kyllä turhia. Mutta ne pitää kengän vissiin koossa. Kaikki yhdessä koossa, joo, no menkö ton. Siivotaan sitten sen jälkeen. Eli toisissaan tässä on hyvä tämä nauhasysteemi. Ei tarvi opetella solmimaan. Kyllä mä toki osaan tässä iässä solmia, mutta helpottaa elämää. Ja täällä on pohjallisetkin mukana. Eli 16 euroa, 44 koko, ja koko tuntuu olevan juuri, kun olisi mun jalkaan tehty. Eli aika mielenkiintoista kyllä tämä. Ja hyvän tuntuiset ja hyvän näköiset. Pannaan toinen tuohon. Katsotaan sitten.
kerätään niitä sitten tuolta. Seuraavaksi on sitten tuota shortsit. Ja täällähän nämä shortsit on. Nyt ei kyllä materiaali välttämättä ole sitä, mitä mä hain. Eli mä hain kyllä vähän kovempaa materiaalia. Mutta fashion, niin edespäin. Kovempaa materiaalia, mutta katsotaan, nyt lyödään nämä jalka. Nämähän voi kyllä kesällä olla ihan mukavat tämmöiset ohuet. Miten sanoit, taskut sitten, puhelintasku sopii. No katsotaan, nämä vetästään jalkaan tuossa saman kuin nuo kengät, eli videon lopussa. Äläkä kelaa sinne, koska nyt tulee seuraava tuote tässä kohdassa. Pieni hetki vaan, laitetaan noin nyt tuohon. Joo. Ja täällä on tää viimeisin, vaan ei suinkaan vähäisin. Onks tää nyt mitään? Ei oo mitään yllätyslahjaa meikäläisen. Ei ollut sitä. Ja sitten täällä on tätä, hetkinen, T-paita. Ja kaikkien näiden hinnat on näiden kohdalla, kun mä jälkikäteen sitten editoin, niin katsotaan niitä sitten hintoja tarkemmin. Niin täällä on tää Esso-paita. Tämmönen T-paita. Ja mikäs tän koko nyt sit oli? Oliko tuossa mainittu? Kolmekertainen XL Esso T-paita. Ohuthan tääkin kyllä on, mutta ei tässä mitään toppatakkia oltu ostamassakaan. Et siinä mielessä. Mut joo, Temu-paketti on purettu ja nyt, hei, tärkeä vaihe, mä vetäsen nää päälle ja katsotaan, miten kaunis näky sen jälkeen on. Pieni hetki. No niin, nyt on jännät paikat. Otetaan ensin tästä niin kuin takaapäin. Mä en tiedä, miten tämä kamera nyt tähän soveltuu, mutta tältä näyttää takaapäin. Ja sanotaanko näin, että paidassa ja housussa on jopa hieman kasvuvaraa. Ja tässä on sitten edestäpäin. Ja kengät on erittäin miellyttävät, sopii suoraan jalkaan. Eli koot on kyllä, yleensä puhutaan näitä Kiinakauppakoosta, niin nämä on kyllä mun mielestä perfekto. Ja hei, sitten mulla on tää kännykkä, Samsungin kännykkä, mikä on ihan normaali ja hieman isompi, niin katsotaan mitä se tekee taskus. Epäilen vahvasti, että käy näin. Eli kännykkä ei näihin taskuihin mene. Mut joo, isot koot Kiinassa piti kyllä tältä osin paikkansa. Voisi sanoa, että tää paita on hieman jopa liian iso, samoin kuin nää shortsit, että täällä on kasvuvaraa, kyllä. Mutta joo, tää oli ensimmäinen vaate- ja Temu-kauppakokemus. Ja nyt viimeinen spektaakkeli tähän. Runnari eestä. Runnari takaa. Runnari istuu ja runnari makaa. See you later, alligator.